2-0. Edelleen viime kaudella todellakin LP Viestin riveissä kultaa voittanut Elina Käsnänen laittaa palloa liikkeelle. Nyt passaa edellisellä kaudella vielä LP Viestissä pelannut Hanna Anttila. Ja laidasta onnistuu ensimmäistä kauttaan Suomessa pelaava latvialainen Lubanja Lubova Tihomirova. Ja syöttämään taas puolestaan astelee Mari Räsänen, jolla on tällä hetkellä muuten liigaurallaan tehtynä 999 pistettä, joten yhtä huutaa tuo 1000 raja. SL se ei tästä tule. Käsnäsen takapassi, Boriceva. Räsänen puolustaa hienosti. Tätä tarvii Somero, sitten Talvitie. Nyt puolustaa Hiekka hienosti. Käsnänen, Siimes, joka on pelannut varmaa peliä tänään, mutta nyt se varmuus saa pienen naarmun, kun Siimes pysähtyy tähän Tihomirovan torjuntaan. Jenni Siimes 2 erän jälkeen muuten. Räsänen jatkaa. Alho vastaanottaa. Tämä kaksintaistelupari jatkaa edelleen. Kun Boriceva, Leipzigihän se menee. Räsänen jatkaa. Alhon hiha vähän vapisee. Boriceva laittaa pitkän passin Siimekselle, joka paukuttaa. Nyt Sorokin puolustaa hienosti. Räsänen kutospaikalta. Varma pallo takakentälle ja se on tällä kertaa. Alho. Käsnänen. Siimes viistoon. Huono osuma, mutta Sorokin ottaa sen peliin. Talvitie Kaadinaisen torjuntaan vastassa. Ja Tarta vastakkain. Tällä kertaa Saara Tikka vie voiton. Takapassi Anttilalta Tihomirovalle. Vähän luvattomankin helposti kyllä nyt päättyvät pallot tuonne takakentälle. Näin puolitsekki takakentälle ja siellä ei ole ketään lähellekään tätä pallia Somerolle. Matala syöttö. Käsnänen hakee Alhoa. Vastassa on ulkolaiskaksikko Piccolini. Tihomirova nyt yksin vasta Piccolini, kun Boriceva puolustetaan takakentältä hienosti. Sitten Räsänen tsekkaa, nyt on Boriceva puolustamassa. Sitten tulee keskeltä Tikka, joka saa nyt tavaraa mukaan. Eli tällä kertaa Suomi ei näe missä pallo on. Sillä tämä syöttö Tikalta painuu takarajalle Ässäksi. Sitten Räsänen hakee hyvän syötön vastaanoton. Tihomirovan puolestaan Käsnänen. Passarin hommissa Boriceva. Siimes heittää sormilla yli. Sitten Anttila Tihomirova joutuu roikottamaan takakentällä, mutta nämä roikotukset tuntuvat nyt sitten tuonne pieksemään kentälle kuitenkin jäävän. Joten mikäs on niitä jatkaessa? Näin Tihomirova ja ei millään ehdi Saara Tikka, joka on päässyt myöskin hyvin tähän. On Lubova Tihomirova. Maju Hiekka vastaanottaa jälleen erinomaisesti. Hänellä on noita vastaanottomia riittänyt. Mäki korjailee tuon varmistaa oman pallonsa hienosti. Ja Aru Alho antaa jälleen lavan soida. Omaa lähes yhtä hienon saldon tasaisemmalla pelillä tänään on syöttämässä. Sitten passaa libero Sorokin Talvitielle. Torjunta vaimentaa hyvin. Ja Boriceva tämä nainen puolustaa. Nyt Talvitie on menossa eri suuntaan, mihin haluaisi. Niitä erinomaisesti poiminut vain yksi vastaanottovirhe. Hänelle on tullut. Luottamusta on kovasti Someron puolella, kun edellinen tuollainen pallo kuitenkin tippui rajalle sisälle. Nyt Siimeksen syöttö kuitenkin on pitkä tarkkasilmäisenä vastaanottoryhmitystä johti Mari Räsänen. Syöttämään Annukka Talvitie, joka tässä Kari Raatikainen kävi aikallisella keskustelu siitä, että ottaako Talvitie, on niitä erinomaisesti poiminut vain yksi vastaanottovirhe. Hänelle on tullut. Luottamusta on kovasti Someron puolella, kun edellinen tuollainen pallo kuitenkin tippui rajalle sisälle. Nyt Siimeksen syöttö kuitenkin on pitkä tarkkasilmäisenä vastaanottoryhmitystä johti Mari Räsänen. Syöttämään Annukka Talvitie, joka tässä Kari Raatikainen kävi aikallisella keskustelu siitä, että ottaako Talvitie edelleen isoa ruutua tuolla vastaanottopuolella ja Talvitie halusi näin tehdä. Hänen syöttönsä takakentälle Hiekalta jälleen hyvä vastaanotto, Käsnäsen pitkä passi ja juuri tällaista passista Taru Alho todellakin tykkää lyödä palloa. Taru Alho laittaa palloa liikkeelle kohti Räsästä. Anttila laittaa Räsäselle ja hienosti hoitelee Mari Räsänen pallokarhoja ykkössarjasta liigaa ja täksi kaudeksi siis Somerolle, kun Boriceva lyö vihaisesti. En usko, että kuusinkertaisen Israelin mestari ja kuusinkertaisen Euroopan cupin koripallofinalisti Kevin Mäkin tytär Brandi Mäki toisella puolella hyökkäyspäässä ja passari Hanna Anttila saa jatkaa. Tennismäinen ähkäisy tuon syötön päälle ja sitten jälleen Boriceva. Ja tämä on nyt sitten sitä Anna Boricevaa joukkueen kapteenina. Hyökkäys vasta Boriceva sitten on kentän paras pistenainen tällä hetkellä. 15-9
Elina Käsnäsen Pieksämäki-vollein passarin syöttäessä lukemat ovat vieraille tässä erässä. Talvitien sormivastaanotto, sitten Räsänen laidasta torjunnan käsistä, onnistuu Räsänen ja vielä ei siis tekninen aikalisä koita. Somero yrittää tasoittaa, kaventaa ja tasoittaa tätä kolmatta tärkeää erää. Tästä tuo Anttilan passi Räsäselle ja torjunnan käsien kautta palloa maisemaan. Jälleen hyvä vaihetta pelissä elävä Mari Räsänen syöttää seuraavaksi. Hyvä vastaanotto jälleen Hiekalta ja nyt Mikka lyö rättiin. Torjunta ei palloon yletä ja Räsänen jatkaa. Boriceva otetaan pois hyökkäyksestä tällä. Siimes hyökkää torjuntaan. Pallo kuitenkin elää edelleen, mutta ei elää enää Siimeksen toisen kosketuksen jälkeen, joka on mahdottomassa paikassa. Ja sinne teknisellä aikalisällä ei nyt sitten päästä millään. Siitä pitävät ilostuttamaan monenkin miehen, miksei naisenkin seinää, toimiston seinää vaikka. Tiomirova pistoon, Käsnänen puolustaa, nyt on kiire Boricevalle. Tämä pallo lähtee sitten johonkin. On näyttänyt muutamia mustia hetkiä lukuun ottamatta siltä, että sillä voisi olla hieman parempikin tulevaisuus kuin mitä tämän hetken sarjatilanne näyttää, mutta toki tämä ottelu voittamalla niin Pieksämäki nousi 8. paikalta 6. Tiomirova laidasta onnistuen aikalisän jälkeinen ensimmäinen piste, tärkeä sellainen Somerolle ja Somero kaventaa eron 2 pisteeseen. Maana Sorokin liberovaihtoon ja verkolle palaa Lindsay Piccolini. Käy. Veikkaanpa, että noin 95% todennäköisyydellä näin käy, jos tästä hyvä vastaanotto tulee. Tai kohtalainen ja nuo prosentit pitivät paikkansa. Talvitie passin saa ja takakenttää. Tiomirova on syöttämässä. 3 pistettä nyt pitäisi saada kavennettua tuota eroa somerolaisittain. Takapassi Käsnäseltä, se menee niin taakse, ettei Siimeksellä ole mitään muuta mahdollisuuksia toimittaa tuo pallo yli. Sitten Talvitie hyökkää. Tämän puolustaa puolestaan Käsnänen hyvin. Boriceva passaa. Alho verkkonauhaa vähän torjunnankin kautta. Nyt on Piccolinilla kiire passaamaan. Hän heittää eteen passin 2. Odottaa Talvitietä, mutta Talvitie lyö lempisuuntaansa. Ja se tärkeä oman syötön pisteet myöskin Somerolle tuli ja tuleeko lisää? Käsnänen, Mäki. Verkkonauhan kautta pallo elää. Anttila, Siimes, Käsnänen, Mäki. Nyt on vastassa kyllä Piccolini aavistaa tämän täydellisesti ja Mäki ajautuu tähän Lindsay Piccolinin. 17-18 Somero on tullut jo pisteen päähän. Laaksosen hyvä vastaanotto. Alho hyökkää 2 vastaan, mutta hyökkää niin vihaisesti jälleen, ettei tämä 2 torjunta. Ja puolustus saa hänestä otetta. Alho. Näin tyylikkäästi sieltä Sorokinin käsistä. Pallo katsomoon. Siimes hakee jälleen tuota tuttua paikkaa aivan täältä rajasta. Talvitie pääsee nyt hyökkäämään. Hyökkää ohi tuon Mäkiin. Myöskin Pia Laaksonen takakentällä. Talvitie. Laaksonen hakenut aivan hiekan edestä tuon pallon. Siinä lisää puhetta. 19-19. Ollaan menty koko ajan pieksämäkeläisten johdossa sen pienen alun Someron puristuksen jälkeen. Nyt Käsnänen Mäkille Satanen, joka jää vajaaksi. Anttila, Räsänen pääsee hyvin hyökkäämään ja hyökkää kotiyleisön riemuksi ja tietysti itse kentällä pyörivien punakkaa. Hyvä vastaanotto Hiekalta. Nyt kokeillaan sitten Alhoa. Sorokin rauhallisesti täysin oikealla paikalla ottamassa vastaan, sitten passi lipsahtaa hieman Anttilalta, Räsänen toimittaa sen toiselle puolelle ja nyt tulee jälleen kättä. Sorokin on kuitenkin nyt jälleen oikealla paikalla niin kuin pitää, Alhoa ottamassa viistaa kiinni. Hiekka hakee tämän yhdellä kädellä Laaksonen, tästä Käsnäsen ratkaisu on helppo yli. Passin heittää Piccolini. Tiomirova joutuu seisomata jaloita hyökkäämään, nyt on Pieksämään mahdollisuus tärkeään pisteeseen. Alho 3. Ja nyt kyllä leijaa aivan minne sattuu. Ja 4 pistettä voittoa kohti. Käsnänen ja nyt olisi putki saatava poikki. Mäki sormilla ja Somerolle loistomahdollisuus. Nyt Satanen. Piccolini työntää sen verkon yli. Siellä on hienosti hakemassa tätä palloa Laaksonen. Sitten Boriceva 6. Sorokin on nyt ollut erinomaisesti monta palloa vastassa. Tiomirova. Hiekka puolustaa. Ja sitten heittää Alho yli. Mitä seuraavaksi? Anttila. Iso laita Räsänen Mäki. Ja pitkä putki syöttöpaikalla jatkuu. Se siitä pelin tason noususta. 2 pistettä nää Somerolla matka erävoittoon. Laaksosen vastaanotto pitää. Nyt pääsee Liukkonen puolestaan hyökkäämään. Hyökkää suoraan torjuntaan, jossa on Hanna Anttila ja Lindsay Piccolini. Sillä he ovat nyt eräpallotilanteessa. Tätä eräpalloa vastaanottaa Laaksonen.
Boriceva kutosesta, Sorokin on liekeissä takakentällä. Talvitie takanurkkaan ja silloin kun se viulu soi, niin se todella